Seuraavana mies, joka on nähnyt monenlaisia lavoja. Tämä on vain yksi muiden joukossa. Hän on iskelmätähti Slaikka Gustafsson. Hyvät naiset ja herrat, hän on täällä tänään. Mestari itse, Slaikka Gustafsson! Saapunut. Täällä porukka tunnisti mestari jo. Slaikka ei meinannut mahtua tuosta peräaukosta sisään äsken. Joo, se on vähän ahdas. Slaikka! No niin, Jahnuka se Jaakko. Täräytäpä Slaikalle pari kivenkovaa kysymystä heti kärkeen. No aloitetaan vaikka tuosta nimestä, Slaikka. Mitä? Aloitetaan tuosta nimestä, Slaikka. Joo, Slaikka toisessa polvessa. Niin, että sun isässä oli myös Slaikka. Ei, mun isäni on Markku. Ei, mun isä kuulu millään tavalla. Ei, kuule, puupospoika pikkasen lujempaa. Mä oon puoli kuuro, kun mulla korva vinkuu. Ai, sulla tinnittää? Ei, kiitos, mä oon autolla. Ei pysty rupee tinttaamaan, paitsi ehkä pari lasia punaviiniä, sehän ei näy veressä. Että... Mutta Slaikka, sä oot hittinikkari. Mitä? Niin, että sä oot duunannut monta hittiä. No nyt tulee aika Jahnukaiselta aika rajuja syytöksiä Slaikalle, mestarille tässä suorassa lähetyksessä. Ole häpeä kaveri, tytöistä on tykännyt aina, että heteromies, suomalainen heteromies henkeä vereä isolla. Toki tolppalaukauksia tulee ihan jokaiselle. Terveisiä vaan Grönin Eikalle. No joo. Mutta... Pienenen palasina on palkkani maailma. Slaikka! Olisiko sulla jotain laulua? Iloni. Joulua! Ei, katso, mä sanoin, että mä pystyn ellei tukka tuo ruskeassa kirjekuoressa. Tai anna olla, katso, ihan siinä ajassa pystyn lukemaan. Toisaalta mulla on automaattivaihde, että niin... No joo, no joo. Niin, että olisiko sulla jotain... Haluatko kuulla joku kappale? Haluan. Mä soitan sen siitä huolimatta. Joo, eikä tää seuraava kappale, tää on tämmönen... Rakkauslaulu, tää kertoo mun yhdestä entisestä menetetystä rakkaasta, joka jätti mut karulla tavalla, jätti mestarin kuin nallin kalliolle. Ei nimiä, ei nimiä, mut sen verran voin antaa siimaa, koska hänkin oli antavalla päällä usein ne Tango kuningatar, nimikirjaimet AK. Arja Koriseva. Mahtava Kimma, loistoartisti, hieno mikkitekniikka, mutta silloin kun myös lavalla. Silloin kun Arja jätti mut, niin mä päätin, että hänen pitää saada tämmönen biisi, joka kertoo tästä hyljätyksi tulemisesta. Ja tämän kappaleen nimi on Vena. Ja se menee näin. Vena. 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 No joo, mut nää on näitä, ei pidä enempää, ettei mene teoston puolelle, mut tässä mestari itekin pikkasen liikuttuu. No ei se haittaa, jos ei se nyt ihan lähtenyt siinä. Mitä, sehän meni paremmin kuin koskaan. No. Ja täs on... Mestari kiittää. Bada bing, bada bung, mut täytyy sanoa, että se on mestarin sanat ja mestarin sävel. Se on kokonaan sun oma kappale. Ei kun tää on Maki ja Kurren biisi, että Ei mitään, bada bing, bada bung. Kiitoksia mestari. Keskari maistuu mulle keikan jälkeen. Joo. Hän oli Slaikka Gustafsson.